Jos täällä kasvaa ja tänne personoituu, niin se on silloin elämän tarkoitus. Ja se voi haastaa monella eri alueella, mutta siitäkin voi tietysti olla omalla tavallaan ylpeä. Kontulalaisuudesta puhutaan, niin kyllä tätä vihaa ja rakastaa, niin tätä paikkaa. Joo. Me ollaan itse asiassa tehty täällä paljon sitä myyrän työtä, mikä tänä päivänä tämmöisessä just niin kuin kontulalaisessa kulttuurissa just tämmöinen niin kuin hieno piirre, että tässä on se oma jengi, jotka niin kuin suvaitsee toisiaan ja jeesaa toisiaan, niin sehän on pyhä asia ja tänä päivänä se on harvinainen luonnonvara. Suvaitsevaisuus on aika esimerkillistä luokkaa kyllä. Jos et sano, että on ihan massaan soveltuva, niin aina sä voit hypätä tänne. Nyt kyllä tää sen maineensa niin kuin sitten vielä lehdistöön ruokki se 70-luvun. Joo. Mut kun me oltiin pienen piskinen ja kun tsiikattiin, niin lehdistöä vähän nosti sen niin kuin karmeeksi paikaksi. Joo. Mä sanon kuitenkin loppuun, koska mä en päivääkään vaihtas hei pois. Niin. On nää niin legendaarisia. Nythän niihin saa oikein erikoisen hyvän kontaktin ja tunnemuistista kaivautuu koko ajan juttuja. Mutta en mä väitä, että meillä olisi ollut tylsääkään. Kyllä mä ihan julkisesti ja ylpeän aina, jos joku sattuu kysyä, että mistä päin sä oot, niin kyllä mä Kontulan mainitsen.